Iltaa urheilusta. Jalkapallon Veikkausliigassa HJK:n kauden kotiavaus päättyi pettymykseen. Maaliton tasapelisarja nousi AC Oulua vastaan sai suunniltaan HJK:n päävalmentajan Keith Armstrongin. 0-0 sarjanousia AC Oulua vastaan ei mairittele mestarikandidaattia. HJK:n päävalmentaja Keith Armstrong ottikin ensin pelaajansa puhutteluun ja sen jälkeen median. Se mitä mä voin sanoa, jos siellä on miehet sitten tässä, teillä ei ole mitään oikeus olla täällä. Ei yhtä lehdistä on oikeus olla tässä. Mun tietäkseni. Kun se on sovittu, että ei saa olla täällä. Ja jos te haluatte olla täällä, tää porukka ei anna yhtä lausuntoja, minä en anna yhtä lausuntoja. Okei? Okay? Tää on sovittu aikaisemmin. Näin ei ole sovittu. Ihanteellisessa klubimaailmassa kotiavaus olisi päättynyt selkeään voittoon suuren yleisön edessä ja kauden avausottelussa voittomaalin tehnyt Mehmet Hetemay olisi jatkanut maalitehtailuaan, kun katsomossa istui isoveli Perparim Hetemay. Mikään näistä ei kuitenkaan toteutunut. Paikkoja oli etenkin vaihtomies Jarno Parikalla, joka hankki ulosajon Kim Kaijalaiselle. Yleisöä oli vain 3500 ja Mehmet Hetemay katsoi pelin vaihtopenkiltä. No ihan ok peli, ei mitään erikoinen, että olisi voinut maaleja tehdä, niin olisi ollut varmasti parempi. Odotit varmasti näkeväsi veljesi tositoimissa tänään. No joo, kyllä mä vähän on niinku pettynyt, että ei siellä ollut. Tämän ottelun perusteella ainakin Jarno Parikan paikka on avauskokoonpanossa. Parikan puolituntisen rupeaman aikana HJK sai varallisimmat tekopaikkansa, mutta maalit jäivät uupumaan.